Terve, se on se autisti täällä taas, eli Kallu1. Ja tänään mä olen kerännyt hyvin pitkään sellaisia kaikista eeppisimpiä vihakommentteja, sellaisia top tier, top 10, 5 kautta 5 vihakommentteja, missä joku on vaan niin suolanen ja vihanen, ettei mitään rajaa. Tänään me katsotaan meidän top 4 vihakommentteja, koska tämmöisiä eeppisiä, tosi hulluja vihakommentteja ei ole tullut kuin joku neljä tässä viimeisen tyylin puolen vuoden sisällä, mitä mä oon näitä kerännyt. Mutta on hyviä. Nämä on silti äärimmäisen hyviä ja mä haluan lukea nämä teille. Ensimmäisenä hyvin arvostettu, kaikkien tietämä, joka on kommentoinut. Eihän Jusufiinalla partakaan kasva kymmeneen vuoteen vielä. Voin pääni laittaa pantiksi, kun tätä Jonnea vituttaa sit, kun on kasvanut aikuiseksi. Siis kaikki nämä jonneilut ja videoinnit niistä. Mä olen tehnyt videoita luokasta asti, mä olin silloin mitä 11 jotain semmoista. Mulle on sanottu siitä asti, että mä tulen katumaan joku päivä näitä mun jonneiluja ja videointia niistä, mutta mä en ole vieläkään onnistunut katumaan näitä jonneiluja ja videointia niistä. Joten mä epäilen, että mä en tule katumaan mun jonneiluja ja videointia niistä. Huutonauru, huutonauru, huutonauru. Huutonauru emoji on hyvä. Se on hyvä postata kaikkiin vihakommentteihin. Ai että sitä morkkista ja vuosikausia kestävää Kande hommata painoa enemmän päälle kuin 50kg, niin et saa baareissa joka viikon loppu turpaan. Vuosikausia kestävää mutta ei voi viikolla, jos ei mene ulos. Eikä myöskään voi saada baareissa turpaa joka viikon loppu, jos ei mene baariin. Mä oletan, että baarissa ei myöskään saa turpaansa joka viikon loppu, jos ei mene tahallaan haastamaan riitaa, siellä todennäköisesti ihmiset ei yleensä suutu sulle, jos sä et tee mitään väärää. Tästä tulee StoryTime V-jusu. Me oltiin kerran laivalla, minä, Alisa, öö, Vetin prank-videot ja jan eemil Leekman oisko ollut. Siinä viereisessä pöydässä me niin kun, me vaan tultiin sinne syömään aamupalaa, me istuttiin pöytään, ruvettiin safkaamaan sitä jotain hampurilaisateriaa tai hodaria, mikä me ostettiin. Ja siinä viereisessä pöydässä oli öö, semmonen krapulaisen näköinen mies ja oletettavasti se muija, jolla muijalla oli musta silmä. Joten voimme olettaa, että tämä mies oli jo suuttunut naisystävälleen, vaikka se todennäköisesti oli vaan kaatunut ovenkahvaan tai jotain muuta vastaavaa tämmöstä. Me istuttiin siihen, mä rupeen syömään ja tiettekö te, mä tyyliin vaan katon vähän siihen suuntaan tai ylipäätänsä niin kun katson ympärilleni. Ja sit se jatka siinä viereisessä pöydässä rupee huutaa, Kun toi turpaa? <laughs> Oltaisiin saatu varmaan turpaamme, mutta mä en jaksanut sanoa sille mitään syy. Ei genosta autistit, jotka kiljuu, ei genosta. Semmonen story time. En saanut turpaani, niin vaikka se, se, suuttukin, vaikka kun mä katsoin siihen suuntaan. Jos mä oikein muistan, niin niille tuli joku työntekijä huutamaan jostain, että ne, oli, ne ei ollut maksanut jostain kahvista tai jotain. Sitten sen jälkeen. Ja sitten se suuttui ihan Braa. siitä ja rupesi sille työntekijälle. Et sille ei ollut välttämättä paras päivä menossa. Ja teet tukalle ja naamalle jotain, niin et ehkä saa niin usein turpaan. Sit kun se turpaanveto alkaa oleen joka viikonloppuista. En oo tähän päivään mennessä saanut turpaan tukan tai naaman takia, mutta ehkä se vielä tapahtuu ja rupeaa olemaan joka viikonloppuista. Sit kun partakin kasvaa, niin tota pikkupillua sä et enää edes tunne. Tarkoittaa tällä varmaan alisaa, eli... Sitten kun mulla parta kasvaa, mä en enää tunne alisaa. Mä haluan, että te muistatte tämän sanan sitten kun mulla parta kasvaa, niin mä en enää tunne olisa. Se lähtee jo vuoden päästä viimeistään, kun oot kaljontunut fajas tasolle. Huutonauru, huutonauru, huutonauru. Siis mun faija ei ole, ei ole, ei ole vielä kalju, ja se on... Öö, mitä 50 jotain. Todennäköisesti mulla ei ala hiukset lähtemään ennen 40, jos niin noudatetaan semmoista normaalia genetiikkaa. Tästä kommentista mä en valitettavasti pysty ymmärtämään mitään muuta kuin sen, että tätä ilmeisesti vituttaa mun naama. Se oli hyvä kommentti. Kiitos. Ah. Ö, olemme saaneet tästä suurta nautintoa. Kiitos. Meidän seuraava kommentti on Joksu Juulta, joka kysyy, hyvät sun muija. miten kykenet paneen tollasta? Mä voin Joksu Juu kertoa sulle semmosen salaisuuden että eri ihmiset pitää erinäköisistä ihmisistä. Pelkästään sillä ulkonäöllä ei ole merkitystä siinä, että saa pillua. Se ei, niin kuin, onhan Deatallakin tyttöystävä. Tai siis oli tyttöystävä. Tai, no se oli osittain poikaystävä. No mut kuitenkin se Deata sai. Ja mä kanssa tajusin, että Mä en tiedä, onks tää Hyvä sun muija, niin että se kysyis Alisalta, miten pystyt panemaan tollasta, vai sanooko se, että Hyvä sun muija, että niin miten mä pystyn panemaan Alisaa. Mä en koe Alisan panemista kovinkaan vaikeaksi, eikä ilmeisesti kukaan muukaan, joka täällä kommentoi siitä, kuinka nätti Alisa on, tai kukaan muukaan keskivertomies, jotka himoaa Alisan perään. Ja täältä tulee taas kunnon pitkä artikkeli. Tämän kommentin on jättänyt Saiba Tosso. Kyllä, aliusa muija parin vuoden päästä viimeistään tajuaa, kuinka tyhmäksi tekee itsensä jusun seurassa. Sitten kun neitsyyden menettämisen jälkeen, jälkeen, löytää miehen, joka osaa oikeasti tyydyttää naista. Näin. Parin vuoden päästä viimeistään. Äh, mun mielestä tästä, tästä kommentista saattaa olla, mä en tiedä kuinka pitkä aika, mutta hyvä Tovi. Saattaa olla puolikin vuotta. Öö, me odotetaan nyt tässä, että aliusa muija, mikä. Mä en tiedä, miksi sä oot lisännyt siihen tommosen ylimääräisen uun, tajuaa, öö, miten tyhmäksi tekee itsensä Jusun seurassa. Ja mä tykkään, kuinka tää, tää pystyy olettamaan, että öö, joku osaa tyydyttää naista paremmin. Tää on todennäköisesti eksperttipanomies joka pystyy pelkästään mun naamasta tajoamaan sen tason, mihin mä pystyn. Se ei ymmärtää, kuinka paljon parempi panemaan naisia se on. Se on eksperttipanomies, se on pannut monia naisia ja se on tyydyttää jokaisen naisen äärimmäisen hyvin, koska se tietää, miten se tehdään. Se on ekspertti siinä ja sen takia... Äh, se voi jättää tämmöisiä kommentteja, missä se kertoo, että Alisa tulee seksuaalisesti enemmän tyydytetyksi jonkun toisen kanssa. Meillä taitaa olla Delivery Gailta vastaus joksujuun kysymykseen. Mä haluaisin, että käytte tutustumassa mun videoon vammaiskulliteoria tästä linkistä, joka selittää, miksi Alisan kaltaiset naiset on mun kaltaisten miesten kanssa. Ja miksi Shiba Tossu on niin hyvä panemaan. Koska tällä autistitasolla sillä on ihan vitun mörköllipenis. penis. Kenties tää on se mies, joka sai lempäälän kartalle sen peniksen muotoisen kolon, kun sillä jysähti. Kuka tietää? Tämä on varmaan paras kommentti tässä ö, listassa. Pathetic Gamer kysyy. Voi vittu Jusu, älä hauku peliä, jos et tiedä yhtään, mitä siinä voi tehdä. Crowtopia on maailman koukuttavin peli, siinä voi tehdä vaikka ja mitä. Pelata kasinoa, skämmätä, eli varastaa pelaajien tavaraa erilaisilla huijausmenetelmillä. Tradettaa, jutella, farmata, rakentaa maita ja vaikka mitä muuta. Tää ei ole aivan samaa tieriä kuin noin edelliset, mutta mun mielestä tää on sinänsä huvittavaa, koska te tiedätte, että Pathetic Gamer on noin 11V joka triggeröity, kun mä sanoin, että Grotopia on Tietysti siitä, mikä on maailman koukuttavin peli, me voidaan olla hyvin eri mieltä, mutta mä sanoisin, että se ei ole Grotopia. Nämä oli parhaat vihakommentit, mitä mä oon saanut pitkään aikaan. Kiitos vihakommenteista teille kaikki, jotka on postannut niitä. Ja voitte postata omat vihakommenttinne tähän alas. Ja kertokaa kanssa, mitä mä ostan Alisalle ystävänpäivälahjaksi koska mulle ei ole mitään hajua. Ja Alisa ei halunnut mitään syötävää, enkä osaa ostaa sille mitään meikkituotteita, joten älkää ehdotelko niitä. PS me pidetään Minecraft-striimi joskus neljän jälkeen, missä me tapetaan Ender Dragon, joten muista laittaa kello päälle, niin pääset sitä katsomaan. Mä oikeesti tässä vaan pelaan aikaa, että me saataisiin 10 minuuttia täyteen, kun tämä video pääsi niin lähelle. Onpa hauskaa tavata sinut. Tiesitkö, että minulla on Minecraft-serveri, jonne otan kaikki sponsorit? Eli sinne pääsee maksamalla ton 5 euroa kuussa. Aikamoista rahastusta, eikö vain? En edes tiedä kauanko tämä kyseinen serveri on päällä, mutta sinne pääsee tosiaan maksamalla 5 euroa kuussa. Eli kannattaa ostaa sponsori. Haluaisin myös keksiä jotain muuta hauskaa, mitä tehdä sponsorien kanssa, mutta en ole tätä vielä keksinyt, joten jos sinulla on jotain ideoita, kerro ne minulle kommenteissa. Myös jos sinulla on hauskoja videoideoita, kerro ne minulle kommenteissa. Minä myös kuvaan Santun kanssa hyvin pian videon, kun käymme yhdessä Heurekan dinosaurusnäyttelyssä, koska Santtu halusi käydä Heurekan dinosaurusnäyttelyssä, joten siitä tulee varmasti videota. Kiitos kun katsoit, muista tilata tykätä jieneen mop.